No niin, se on Ristintie.com haastattelee täällä Ex Criminal Dayssä ja tässä nyt on Pekka haastattelussa. Pekka on tunnettu tuolla vankilamaailmassa ja ehkä täällä siviilimaailmassakin entisessä elämässä, mutta tuolla vankilassa lähinnä siitä, että siellä on tullut paljon uskoa niin, vankeja Pekan kautta. Ja kerro Pekka vähän, että missä mennään, miten sä oot alun perin, miten susta on tullut uskovainen, mitä sä oot touhunut ennen silloin joskus aikaisemmin? Joo, kiitos. Mä oon Korkala Pekka ja tuli uskoa Kuopion vankilassa 2013 elokuun 7. päivä. Ja sitä ennen mulla on vankilatausta on nyt on tällä hetkellä 15 vuotta on mennyt vankilassa, 15 eri vankilassa Suomessa. Ja vuosi olisi vielä jäljellä tässä tuomiota ja se, että talouspetos ja omaisuus ja väkivaltarikoksista on minut tuomittu. Ja tuli uskoa Kuopion vankilassa niin 2013, niin jonka jälkeen olen saanut kokea Jumalan valtavan voiman, niin herätyksen ja olla Jumalan ylösnousemuksen voimasta ollaan saatu tuntea se, että kun vankeja tulee uskoa näin, että mulla ei ole mitään tekemistä. Kaikki kunnia ja ylistys ja kiitos Jumalalle, että Jumala on järjestänyt ihan kaikki, että me ollaan rikkinäisiä ihmisiä, syntisiä, kuria, mutta armosta Jumala on pelastanut meidät. Se, että kuitenkin sillä, että on valtavaa, että on saanut olla Jumalan juoksupoikana tai semmoisena työtoverina kuitenkin toimii, että on saanut nähdä semmoisia asioita, että kun ihminen tulee uskoa antaa elämänsä Jeesukselle, se vanha Herra lähtee pois ja uusi Herra tulee tilalle. Se on niin kuin sisäinen vallankumous, mikä tapahtuu ihmisissä näin. Se on valtava hieno tunne nähdä ja rukoilla vankeen puolesta ja olla saanut julistaa evankeliumia ja jakaa rukousvihkoja ja raamattuja ja kaikkia evankeliointin levyjä ja CD-levyjä ja kaikki, että ollaan sitten saatu myös eri veljespiiriä on myös tullut sitten Suomen vankiloihin ja nekin on sitten Jumalan johdatuksena tullut, niin eri uskovaiset on niitä rakentanut ja sielläkin on tullut paljon uskoa porukkaa, päässyt siviiliä ja löytänyt seurakuntayhteisöä ja selvinnyt siellä siviilissä ja pysynyt pois vankiloista ja kokenut sen sisäisen eheytymisen, että kun on löytynyt Jeesuksen elämään näin. Se on niin kuin se päätarkoitus sillä asialla näin, että Jeesus on niin kuin se, mikä on pelastanut. Että niin kuin ihminen ei voi kyllä niin kuin itseään pelastaa niin kuin tekojen kautta, että kyllä se on Jumala pelastaa. Niin kuin Jeesus on niin kuin se välimies siinä näin, että minä olen tietutus ja elämä, sanoo Jeesus sanassa. Että kukaan ei pääse mun isän tykö muun kuin hänen kautta. Että aamen, että se on valtava juttu, että on saanut nähdä, että Suomessa on minun tietojen mukaan yli 100 vankia antanut elämänsä Jeesukselle tässä vajaa 2 vuoden aikana näin. Että se, että niitä varmasti on paljon enemmän, mutta Jumala tietää sen oikean määrän. Mutta se, että niitä on ollut eri vankiloissa ollut herätyksiä ja siellä on tullut uskoa paljon porukkaa. Mä oon saanut olla mukana niin julistamassa evankeliumia ja olla kokemassa, että Jumala on järjestänyt kaikki ne. Ja ollaan veljen kanssa saatu rukoilla ja sitten on semmoinen sisarpiirikin on perustettu tuonne Pelson vankilaan, että sielläkin on sisarikin on löytänyt niin kuin oman uuden, niin kuin uuden asian niin kuin sieltä niin kuin Jeesuksen kautta. Että se on niin kuin, se on valtava juttu näin, että on niin kuin ihmiset on lähtenyt itse ja ne saa niin kuin keskenään niin kuin vankikeskeisenä pitää niitä tilaisuuksia, että sinne tulee sitten vankilähetet ja henkilökunta tulee vaan kutsuttuna sitten niin sinne katsomaan sitä tilaisuutta näin. Ja siellä on niin kuin, siellä luetaan sanaa ja julistetaan evankeliumia, siellä saa todistaa vapaasti ja tulkitaan raamattua ja se, että jos ei tiedetä jotakin, niin sitten järjestetään semmoinen ihminen sinne, joku joka tietää niitä että mitä niin tarkoittaa raamatussa, että koskaan ei lähetä, niin kuin Raamattu sanoi, että koskaan ei lähetä tulkitteista asiaa, jos ei tiedetä. Aina hommat, että kysytään vaikka semmoisilta ihmisiltä, niin kuin, että otetaan selvää, että ei lähetä, että mitä siitä pois ottamatta, mitä siitä lisäämättä, sanoo Raamattu. Että ei saa lähteä sillä viemään sitä asiaa. Mutta se, että ollaan saatu uusi tukimuoto itselle tuonne siviiliä varten näin, että se on valtava juttu näin, että ollaan saatu semmoinen semmoinen hyvä rauhansa mieli itselle sydämeen näin, että päässään, tämä on minun mielestä se ainoa oikea tukimuoto selvitään siviiliin.
hieno tilaisuus. Ja sitten tuota, joo, kiitos Jumalalle. Kiitos sille. Joo. Ja tuota, hänelle siis anteeksi. Joo, kiitos Jumalalle. Ja kiitos niin kuin siitä näin, että meillä on semmoinen slogani ollut tosiaan tuolla, niin kuin mä sanoin tuossa todistuksessakin näin, että, jo, että tuota, kaveri joten uskon ratkaisu näin ja ollaan alettu tukemaan, niin ollaan sanottu näin, että tervetuloa raskaaseen sarjaan, että tuota niin, että tämä Jeesus-jengi on niin tämä raskas sarja, että meillä on pomoinen Jeesus Kristus, joka on syntisten niin tämä, tuota niin, ja rikollisten kaveri, vaikka ei ollut itse syntinen eikä rikollinen ollenkaan, mutta se on syntisten ja rikollisten kaveri ja se on kuollut meidän puolesta, kaikkien puolesta, niin ristille. Joo, eikä käskenyt vasikoimaan. Ei. Raamattukin kieltää vasikoimaan, eikä käskenyt vasikoimaan näin, että on pitänyt omana tietona näin, että valtava juttu näin, että joo, että yksi niin, tuota, niin ainoa persoona antaa elämä. Kaikki niin kuin synnit kaikille näille ihmisille, että se, että mä oon saanut, niin kuin Jumala on puhunut mulle, mene ja kerro kaikille, mistä minä olen sinut pelastanut. Äsken heidät tehdä parannus ja uskoa evankeliumiin. No miten sä sitten, kun sä siellä olit siellä, oliko sulla semmoinen etsikkoaika, missä vaiheessa huomasit, että Jumala kutsuu sua? 3 kertaa Jumala kutsunut minua ja ensimmäisiä kertoja niin kuin tuota, on niin kuin, mulla ollut mahdoton rahahimo oli silloin vanhassa elämässä. 2008 ensimmäisen kerran, niin kuin mä tuossa todistin, minun pikkupoika tippui tuonne veteen ja se oli tuota 30 minuuttia veden alla ja tuota, niin Jumala pelasti sen. Sekään ei ollut silti niin kuin mulle vielä tarpeeksi. Niin kuin selvä näyttö Jumalalta, vaikka oli näin. Toisen kerran 2011, kun tuli pitkältä tuomiolta, niin se tuota, niin, tahtoi minut seurakuntiin käymään. Ja tällä en silloinkaan vielä antanut elämänsä Jeesukselle. Mutta nyt 3. kerralla sitten oli niin vahva niin, tuota, niin, tuota, siitä. Ja sitten esimerkin voimaa mä haluan niin kuin siinä niin kuin kuitenkin tuo Lauri Late-Juhasson, niin siinä on esimerkin voima, että niin kuin noin syvistä kontrasteista on niin kuin kaveri pelastunut. Jeesus voi pelastaa niin tuota, niin tuommoisenkin niin, tuota, niin rankka kaveri, joka on ollut rikkinäinen vanhansa elämässä. Niin kiitos niin, tuota, Jeesukselle ja Jumalalle kunniaa siitä meidän Herralle Jeesukselle, Kristukselle näin, että se on niin Laurikin pelastanut näin. Se on valtava asia, että niin tuommoinen kaverikin niin, tuota, voi saada uuden mahdollisuuden niin elämään tähän. Se me ollaan niin Laurikas vähän niin jatkoajalla tässä. Että, joo. Se on ihmeellistä ja sitten täälläkin kuultu tänään monen kertaan, että kuinka on oltu, sanotaan nyt ihan raunioilla, ei ole mitään lääketieteet, psykologiat ja ne ei antanut mitään toivoa, kaikki on niinku. Tämä on ihan niinku yksi kaveri sanoi, että lääkäri on antanut semmoisen tuomion, että ei, mitä se tänne tuon toit, että kaatopaikoille tuommoinen pitäisi kuskata, se on kaikki kokeilu. Joo. Niin, siitä alkaa siitä vasta se alku. Joo, ja täällä on ollut monta ollut semmoista kaveria, niin kuin tuossa oli yksikin, tuo Sulukusen Jari, se oli mulla vertaistuki henkilönä, kun mä olin Kuopio Kristillisellä, niin kuin silloin Lauermaakin sanoi sille aikoinaan näin, että sua ei pelasta mikään enää. Että mutta Jeesus vaan pelasti kaveri näin, että näytti sen, että joo, että miten on niin kuin mahdollista, mikä ei ole meidän Jumalalle mahdotonta, että niin kuin se, että se on niin valtava voima, tuo evankeliumin voima näin, että kolkata voima näin, että se, että on niin kuin on niin sillä tuo ylösnousemuksen voima, että mä niin vielä kerran haluan niin sitä sanoa niin näin, että tuota, se on niin hieno sanoa ihmisille näin, että kun ne kyseenalaistaa sitä näin, että miten niin se nousi, mikä ylösnousemuksen voima. Hauta on tyhjä. Hauta on edelleen tyhjä, mistä Jeesus on noussut 3. päivänä. Että tuota, se on niin kuin, se on valtava asia näin, että niin kuin, että se, että kun käsitti se asia näin, että mulla meni 41 vuotta meni niin kuin ennen kuin mä tajusin näin, että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Että se olisi pitänyt niin kuin tuota, niin paljon aikaisemmin ymmärtää, mutta se, että hyvä, että se tuli tässä vaiheessa. Joo. Kyllä ja elämä onko nyt alkanut uusi elämä, niin se jatkuu ikuisuuteen. Se jatkuu sitten ikuisuuteen näin, että tuota niin. Että siitä niin me ollaan niin kuin taivastiellä ollaan näin, että se, että ja se, että me, että tuota, niin toivottavasti Jeesus tulisi pian ja on rupaillut Raamatun sanan mukaisesti, että tuota, niin se tulee pian ja joo.
Okei, no mutta selvä. Tää sulta loppuu loma ja täällä loppuu tämä tapahtuma. Elikkä joo. Kiitoksia Pekka haastattelusta. Kiitoksia Ilpo kovasti ja siunausta ja rukouksin muistajia. Ja kiitos siitä, että tuota, niin, olit täällä mukana ja hienoa, että olit laulamassa. Ja kiitos, että niin, tuota, ollaan saatu täällä niin, todistaa tuota, niin, Jeesuksen nimessä näin, että siitä mistä ollaan tuota, niin pelastettu. Täällä on ollut hyviä todistuksia tänään ja vielä niin, haluaisin niin, sen verran sanoa näin tuosta Sainio Antista näin, että siinä on hieno esimerkin voima 88-vuotiaana tulee tuonne noin todistaa, kato tuota, tullut kato 63 vuonna uskoo todistaa. Siinä on esimerkkiä meillä nuorimmille kavereille näin, että joo, että viiä tuota evankeliumia eteenpäin. Kyllä. Että yli 2000 niin, tuota, niin, vankia antanut elämänsä Jeesukselle, niin Antti on ollut johdattamassa niitä niiden kanssa mukana. Että siinä on meille vielä pitkään sarkaa, mutta Jumala on mukana. Niin. Jumalalle ei ole mikään mahdotonta. Joo, ja se Anttikin jossakin vaiheessa tilanteessa, missä ei ollut minkäännäköistä. Joo, joo. Enää. Oli ja yritti räjäyttää niin. Ja yritti hirttääkin. Joo. No niin. Okei. No niin. Joo. Hei, moi. Joo, moi.